Sinne niin, hyvin mahtuu. Hyvin menee. Hei pojat, tehdäänkö aaltoja? Mehulappu. Ota herppy. En mä voi. Ota, mä en mää. Parempi, että otat ja ajat, kun et ota ja ajat mä et oja. Voi itku. Passi, mitä sä teet? Passi, mitä toi suunta? Oli? Ne bileet on tuolla päin. Tee nyt uukkari. Hei, mitä sä teet? Mennään nyt niihin bileisiin. Älä nyt tähän pysähdy. Pasi! Pasi hei, ei ne bileet täällä oo. Pasi hei. Mikä nyt? Nyt äkki ulos sieltä. Hei, mikä tuli kultsi? Pitikö päästä ulkoiluttaa pikku Pasi, hä? Poliisi! No vaan pysähtänyt jonkun. Oltais hyvin voitu jatkaa matkaa eteenpäin. Miks sä joit? Hyi, elämässä haisee. En mä kerännyt ottaa kuin hörpy. Sitä paitsi, se oli Joonaksen idea. Helposta känniääliä on syytellä. No hyvä sun on sanoa. Wow, nyt aika lisää. Kukaan ei oo ääli ainakaan pahasti, eiks niin my man? Hommatkaa toinen kyyti. Ei kukaan lähde ajaa tähän aikaan. Mä voin maksaa taksi. No nikkaa sanova. Ei sulla rahaa siihen. Miksi me vaan mennä samaa tietä takaspäin? Hää? Niin näki, kun me käännyttiin tälle tielle. Mä en lähde ajaa ennen kuin toi yksi ylimääräinen on jossain muualla. Pasi jauhaa asiaa. Onks mä nyt tässä joku ylimääräinen? Et tai joo, kun et sä sais vielä edes juoda. Mitä se sulle kuuluu? Muistaaks kukaan mun PIN-koodia? Lähetään ajan suoraan, jos se vaikka veisi jonnekin. Ne näkee meidän valot, jos me liikutaan vielä. Sit me ajetaan ihan varovasti, ettei kaadu kallis lasti. Hei, Manna! Me lähdetään liikkuu! Mä sun kyytiin! Enää ikinä! Hei jätkä, te ette mene mihinkään! Tää auto täytyy työntää syrjään! Tuliks sillekin joku menkat vai? Turpa kiinni ja tot työntää! Tääts on siiseet! Tietääks teistä joku miss mun hattu on? Se on mulla tässä. Älä huoli. Haluatko sä laittaa sut takas pää? Lakki. Oi ei tää. Päähän. Tuu työntää. Lepää. Ei nyt mitään levätä, kun tuu työntää. Työnnä Pasi, työnnä! Tuuppa, mä kunnolla. Päät kiinni nyt ja työntäkää kunnolla! Koko ajan. Vähän nyt upia tähän hommaan. Vielä vähän matkaa, melkein. Olisiko se siinä? Se on siinä.
ylävitoinen. Yes. Timppa hengissä. Hyvä. Okay. Varmaan ottaa meidät tosi ilolla vastaan. Ei siellä edes oo ketään. Miten mä sanoin? Mä en halu mennä sisälle. Mikset? Niin, mikset muka? Täällä on lämmintä. Mä en halua. Me tullaan ihan just. Selvä. Mitä toi pelleily oikein oli? Häh? Miks sä oot tollanen? Millanen? Ai huolissani siitä, että meidän kaverit just murtaat joku kämppää vai? Anteeks vaan kauheesti, jos mä murehdin sitä, että omistaja soittaa poliisit meidän perään. Ja sit mut lähtee korttia ja me saadaan syytettä, ties mitä. Mut hei, mitä se sulle kuuluu? Mitä sä sellaisia murehtisit, kun oot tommonen? Hitto, täällä on kylmä. Mehän voitais lämmittää toisiamme. Mä haen mun puhelimen ja sit me puhutaan. Älä mee! Tuu sit mukaan. No kun siellä tihuttaa. Älä jättä mua tänne yksi. Ohas sulla toi. Missähän se valo on? Mikä valo? Mä näin täällä jonkun valon. Sä mitään nähnyt. Tää on kesäasunto, johon mistä jättänyt paranoin jonkun valon värkyttää. Onhan tää hämärä meistä, mut mä nukun parhaiten hämärässä. Mä tuun kans. Osa mitään tuon, mä nukun hämärässä ja yksin. No, läppä. Tekis meidän pitää vähän lähteä tutkimaan. Tippa! Kirjoita oveen viesti. Selvä. Tippa. Vahdi tota. Vahdin. Tulis nyt jo. Mä veikkaan, että se meni lämmittelemään ilman sua. Jos se meni hätyyttelemään muita, katsomaan, että niillä on kaikki hyvin. Mutta entä jos se menikin sisälle? Jätti meidät tänne kahdestaan. Mä soitan sille.
Jospa ne antoi meille rauhaa ihan tarkoituksella. Jotte, mitä sä teet? Päästä irti! Mä tuun kohta. Manna, kuulet sä? Come on, Manna! Kyllä mä tiedän, miltä susta tuntuu. Säkin oot ottanut tätä hetkeä jo pitkään. Nyt Pasekaan ei pääse keskeyttämään. Manna, kuulet sä? Timpa! Mua. Aiko pettää sille muijalle vähän käytöstapoja. Hän on väärän värisiä!
Hei, tosi hauska tippa, avaa! Eiks Joonas päästänyt sua kanssa viereen nukkuun vai? Läppä, avaa! Pitin pala! Dripping balls, man.